Okei, terve vaan kaikille. Tänään me tehdään maisteluvideo kaikista oudoimmista, pahimmasta ja kirpeimmästä päin ja tulisesta. Ja voitaisko aloittaa niiden video, että voitais ottaa uusi herkku tilalle. Niin otapas ne nyt se herkku tää pöydän allata. Joo, mie kyllä nyt matkassa tässä maistelemassa, niin tehdään. Meillä on jotakin, mitä mulla on kerätty. Täällä sulla on kerännyt tämmösen yllätyskassin. Niin aloitetaan. Tässä meni kyllä aika kauan kerätä, mutta nyt mä oon kerännyt ne kaikki hommat. Ekana kanes! Ensimmäinen tuommoinen kanes. Mikä tää on? Mikä kanes Tämä on Aika sus. In Santa We Trust. Kanes Soda Pop Xmas Special. Tämä on joku joulukanes. Okei, maistaa. Miltä maistuu? Ai mitä. Minkä makuinen tämä on? Maistuu piparmintulta. Tämä on tämmönen piparmintun makuinen Hei, mä varmaan tiedän, Tuossa toi... polkkakriisin makuinen limonaadi. Hyi. Ei ole kovin Joo, siinä semmonen. Paljonko pisteet? Vaikka 2/5. Joo, 1/5. Aika sulkea. Seuraava. Mikä vitsi? Mikä tämä? Pulloja viinirypälle. Mitä tää on? Nämä on jotakin japanialaisia viinikumikaramelleja. En tiedä mitä ne on. Coolidge. Tämä on maistunut. Ne on tämmönen pikkupussissa. No niin, anna Sairasti. Kattoko kun pihmeitä nää on. Mitä ihmettä? Tämä on tämmönen pehmeä, punainen, tämmönen. Ne on ihan sairaan hyviä. 5/5. Tämä on tämmönen viinikumikaramelli. Mikä sä nyt arvokatas? Aika perus. Mä annan 5/5. Mutta tämmöset kunnon hedelmäkumilutkuthan on parhaita, niin 4/5. Mä annan 5/5. Mä rakastan viinakumia. Seuraava. Mä en uskalla oikeesti. Mitä toi on? Muistatteko te Play Blasters? Brain Blasters. Muistatko sen kanava? Muistatko kun me vaisteltiin normaalia jäistä ja tulista? Tässä on... Tämä on joku, mikä tämä? No täällä on vain eri makuisia. Blackcurrant flavor, strawberry, raspberry, eli vadelma. Sitten mansikka ja mikä tuo blackcurrant on? Joku viinimarja, musta Se on viinimarja. Musta viinimarja vai onko se joku karhunpatukka vai mikä helkatti onkaan? Olkoon mikä on. Minä otin tämmösen blackcurrantin. Tää on... Au. Onko tää? Mä otan viinirypäleen. Onko kirpeä? Muistatteko te sen amerikkalaisen video, missä me maistettiin sitä yhtä Extreme Sour? Tämä on musta viinimarjan makuinen tämä. Muistatko sä sen Janne sen Extreme Sour samanlaisissa pusseissa ne karkit? Muistatko? En. Ja se on sairaan hyvältä. Onko hyvä? Vähän kirpeipihkuu se tavallinen. No ei tämä nyt niin järin kirpeä ole. Mikä se oli se edellinen, mitä me maistettiin niitä kirpeitä? Se oli joku Warheads vai mikä? Se oli Forehead Sour Candy Boy Sotapost. Nyt ne sanotaan jotain. Niin ne oli kyllä kirpeämpiä kuin nämä Brain Blasters. Kannattaa käydä katsoa sekin video siitä vaiheesta. Voitte käydä katsomassa senkin, se taitaa olla meidän edellinen video. Sisältö on hyvä. Aika hyvä sisältö. No joo, mutta ei järin kirpeä. Paljon... 4/5. Tai on kirpeä
Mutta 3/5. olen maistanut kirpeämpiäkin. No joo. 2/5. Mä oon saanut 3,5/5. Ei ole mitään. Voi vitsi, mä oon kattonut nyt aikaisemmassa videosta takiksi, mutta näillä on pluukia. Nää on hot cheese, food core, takis. Mitä tässä on? Lemon, chili cheese, paprika. Takis. Fuego. Fuego! Fuego. Fuego! Chili and lime. Okei, kuulostaa aika pahalta. Chili lime takis. Kuulostaa aika suussa. Mitä onko nämä jotakin jenkkiläisten höpötyksiä? nämä Ei, takis? ne on niitä meksikolaisista lähtenyt. Aivan jotakin meksikolaisia. Ne on lähtenyt Meksikosta alkuun ja sitten ne on liikkunut Amerikassa. Ai jaa. Miltä ne haisee? Anna mä haisee. No ei kovin erikoisia. Mikä hyvältä. Tässä luo. Puikkoja. Kuvassa. Mitä vitsi? No on ihan saisin hyviä. Aika tulisi. Mitä vitsi? Se on oikein maitoa. On aika tulinen. Mä käyn hakemaan maitoa. Ota vaikka 3,5/5. Mä toivon, että ei tule enää tulista. Maito loppu. Mä luulen. Mä toivon, että ei tule enää mitään tulista. Älä pahin. Tää on mennessä mä pahin. 4/5. Se oli hyvä, mutta sitten tuli kauhean semmonen jälkimaku. Tiedätkö semmonen lime oltais painettu jollain sekoottimella. Näin. Jaha. No niin. Viimeisen herkun pari. Viimeinen maisteltava. Ja se on meidän oudoin. Mikä tää on? Se on joku semmonen pönttö. Kattokaa mikä tää on. Tää on pieni. Tää on pienempi kuin mun käsi. Mutta mikä tää hedelmä on? Voitte lähettää hei, tossa on kuva. No on tämä persikka. Tässä ei lue kuin Japania. Jos joku muu voi tietää, niin voi kertoa. Joku japanilaisten juoma, mutta tuossa on persikan kuva ehkä voisi olla. Onko toi persikka? Miksi siinä on sitten tuommoinen lampikuva? Tää kommentteja please tonne alle, että me saatais lisää videoideoita. Tämä oli ainakin limppari, kun se kuohahti. Mutta siinä on semmoinen lammillesti. Janne, siinä on semmoinen lammellesti. Lumphellehti. Niin. No tuskin se lumphellehen makuunenkaan. Tää on ihan valkoista. Miksi tulee koko ajan tämmösiä suslimuja? Muistatko sä Prime, Janne? Se oli ihan valkoista. Mitä tää sun mielestä maistuu? On tämä persikkalimsa. On vain. Aivan hyvä. 5/5. Joo, tämä on hyvä. Voisi antaa kyllä 5/5. Hyvä limonadi. 5/5. 5/5. Iskellä on vielä yksi maisteltava. Tää. Kaikkien aikojen klassikko. Pirkkapurkeri. Tää on mun. Tietenkin mausteina klassiset ketsuppi, kavlin valkosipuli, majoneesi ja paahdettu sipuli. Ja persikkajuomaa. Persikkajuoma. 5/5. 5/5. Kiitos, että katsoitte meidän video. Pistäkää tykkäystä ja Pidä kanavaa. näkemisiin.